Moikka! Mun nimi on Riina Laine ja mä oon bodypaintin taiteilija ja maskeeraaja. Ja tässä videossa mä esittelen sulle Riina Laine by Duroy kasvo- ja vartalomaalaussiveltimet. Näitä siveltimiä on 7 ja ne on suunniteltu kasvo- ja vartalomaalauksen eri tarpeisiin. Nämä siveltimet on suunniteltu jo vuonna 2014 yhteistyössä suomalaisen sivellinvalmistajan Duroyn kanssa. Ja nämä tuli ensimmäistä kertaa käyttöön Itävallan World Body Painting-festivaaleilla. Ja samana vuonna mä voitin maailmanmestaruuden, joten nämä siveltimet ainakin osoitti laatunsa. Nämä siveltimet valmistetaan käsityönä Saksassa, ja näissä on maalattu puuvarsi ja erityishieno synteettinen karva, eli nämä on vegaanisia. Koska tämä on synteettistä karvaa, niin se soveltuu todella hyvin niin vesiliukoisille maaleille kuin myös rasvaväreille. Ja tämä erityishieno karva ottaa vastaan maalia todella hyvin ja se varastoi sitä sinne siveltimeen hyvin, mutta se myös vapauttaa sitä ja tällä on todella helppo maalata tasaista jälkeä. Sen lisäksi tämä karva on todella helppo puhdistaa. Flame 2 on peruspyöreä sivellin ja tämä on oikea monikäyttösivellin, joka kaikilla pitäisi olla siellä sivellin setissään. Eli tämä soveltuu todella hyvin kiemuroihin, koukeroihin, pisaroihin, viivan, pisteiden maalaamiseen. Ja jos yksi sivellin pitäisi valita, millä tekisi kaiken, niin se olisi varmasti tämä. Flame 3 on isompi versio tästä Flame 2. Ja tämä sopii samalla tavalla pyörteisiin, kiemuroihin, pisaroihin, viivan tekemiseen. Ja koska tämä on sen verran kookas, niin erityisesti vartalomaalaukseen. Tang 1 on pyöreäpäinen lattasivellin ja tämä sopii erityisen hyvin orgaanisiin muotoihin, pienten alueiden täyttämiseen sekä häivyttämiseen. Tang 2, eli tämä on nyt iso vartalosivellin. Tällä saa tehtyä nopeasti isoa pintaa ja todella tasaisesti. Eli jos teet vartalomaalasta, niin tämä on aivan ehdoton. Ja tällä on myös erittäin helppo häivyttää niitä maaleja ja värejä toisiinsa. Ja sitten on Flat Top-sarja, eli Flat Top 2, 3 ja 4. Nämä on tasapäisiä lattasiveltimiä, ja nämä soveltuu erityisen hyvin niin alueiden täyttämiseen, kuin myös kaikkiin graafisiin elementteihin, suoriin kulmiin. Ja sen lisäksi nämä on loistavia monivärikakkujen kanssa. Mulla on mun sivellisetissä paljon erilaisia siveltimiä, mutta pääasiallisesti mä työskentelen näillä violettivartisilla. Joten mä en voi kuin lämpimästi suositella näitä Riina Laine by Duroy-siveltimiä sullekin.